Ja tämäkin nyt on vähän semmoinen vähän jännä prosessi oli siinä mielessä, että kun oikeastaan kukaan ei ollut oikeastaan niin kuin harjoitellut ennen niin kuin studioon menoa niitä kappaleita, että ne vähän niin kuin katsottiin ne arrit sit siinä niin kuin lennossa ja sitten ruoskittiin sisään. Kaikki instrumentit tosiaan niin kuin äänitetty erikseen. Et se nyt tuottaa tietynlaisia niin kuin probleemeja, mutta siinä taas toisaalta on myös paljon hyviäkin puolia. Bändi ei missään vaiheessa ollut silleen samaan aikaan studiossa, joten se sitten jää vähän niin kuin tuottajan meikäläisen nyt vähän tontille silleen, että pitää kaikki langat käsissään ja yrittää ohjeistaa sitten niin kuin ihmisiä vähän sen mukaan, mitä niin kuin omassa päässä nyt sitten niin kuin liikkuu. Ja esimerkiksi rumpujen kohdalla me tehtiin niin, että jokainen osa äänitettiin erikseen. Että se, minkä takia me päädyttiin semmoisen ratkaisuun, se on helpompi keskittyä silloin niin kuin siihen tiettyyn paikkaan, hakea se oikeanlainen groove ja sitten just miettii niitä niin kuin ylimenoja aina seuraavaa osaa. Snare. Silleen, että sä niin kuin esittelee, että koko kavalkaan, että vittu täältä PC. Mut hirveet snare, Tomi tykitys. Joo. Vittu hyvä. Idean hiippasit, toi oli ihan vittu hyvä. Sitten mennään. Rolfin tapauksessa niin se oli jotenkin hirveän luontavaa ja se oli niin kuin nopein työskentelytapa. Ja sekä mä väitän, että se soitto kanssa nyt sen kuulee tuolla levyllä, koska sitä niin kuin soittoa ei ole sinne enempää niin kuin editoitu. Että se on hyvin pitkälle yksi otto yhteen osaan, niin sitten seuraava otto niin kuin seuraavaan osaan. Ja sitten ne kaksi asiaa vaan sitten niin kuin liimattu yhteen. Ja sama juttu oli sitten esimerkiksi niin kuin kitaroiden ja niin kuin rumpu se passojen kanssa, että haettiin aina niin kuin osa osalta niin kuin, että sen hakee sen taimen. Koska nyt suurin osa tietenkin, kun vaikka klikkiä vasten soitamme, klikki ei ole kuin hyvin semmoinen suuntaviivaa antava asia, eli me tehtiin aika paljon semmoisia asioita taimillisesti niin kuin Rollen kanssa, että saatettiin kiihdyttää johonkin filliin vähän ja sitten taas laskee ja sitten, että se, niin kuin se soitto elää, että siellä on sitä semmoista niin kuin soittamista, eikä niin kuin, että se ei kuulosta siltä, että siellä on niin kuin konerumpali soittamassa. Että siinä mielessä tämä levy, tämä on enemmän niin kuin enemmän, tässä on enemmän soittoa, että soiton soundi mun mielestä kuuluu nyt tässä enemmän läpi. Sekä sitten tämä on mun mielestä niin kuin taimillisesti paljon niin kuin tiukempaa, koska me just niin kuin keskityttiin hyvin paljon siihen niin kuin taimiin. Ja mitä siellä niin kuin yhden tahdin sisällä tapahtuu. Et se oli jotenkin tämmöistä enemmän niin kuin tutkiskelua siihen itse grooveen ja siihen, että miten niin kuin biisi menee eteenpäin.